Kuinka eroa someaddiktiosta? Tästä itse asiassa tullutkin pari eri kysymystä. Ja nyt jollain lailla katson olevani kvalifioitu vastaamaan tähän, koska olen onnistunut todella dramaattisesti vähentämään omaa Facebook-addiktiotani tässä. Montakohan viikkoa tässä nyt ollut? Muutama viikko, sanotaan näin. Ilman, että mä oon kokonaan lopettanut somen käyttöä, mistä myös itselleni annan propsit. Eli kerrotaan nopeasti, että miksi sosiaalinen media on niin koukuttavaksi, tai miksi me jäädään siihen niin helposti jumiin, niin se johtuu siitä, että se on optimoitu koukuttaa meitä. Ja miksi on? Koska mitä enemmän sä vietät aikaa somessa, mitä enemmän sä jaat sieltä tavaroita tai asioita sosiaalisessa mediassa, niin sitä enemmän nämä somepalveluiden käyttäjät tai luojat hyötyvät siitä. Ne saa, ja sama pätee peleihin ja muihinkin, ne saa siitä, ne voi sanoa, niin kuin, tai siis käytännössä ne vetää mainostulojen kautta kaikki. Kaikki somepalvelut, mistä sä et maksa erikseen, niin sä tiedät, että silloin sä oot se, mitä myydään. Eiks niin? Et jos et sä maksa jostain, niin sit sä et ole ostaja, vaan silloin, ja jos et sä itse siellä varsinaisesti myymässä niin kuin sille palvelutarjoajalle mitään, niin silloin se tarkoittaa, että sä oot se, mitä myydään. Sä oot se ostettava tavara, niin kuin sä ootkin. Se, mitä tässä somessa, sosiaalinen media, Facebook, Instagram, Twitter, no Snapchatkin alkaa olla, joo, Snapchat myös. Mitä ne tekee? Ne yrittää myydä sitä, että sun huomiota myydään mainostajille. Ja ne yrittää, eli sillä lailla Facebook tekee rahaa. Ja Instagramhan kuuluu Facebookiin. Ja sen takia ne yrittää saada sut pysyttää sosiaalisessa mediassa mahdollisimman pitkiä aikoja, katsoa mahdollisimman paljon eri asioita. Ne yrittää myös saada susta mahdollisimman paljon irti tietoa, jotta ne voi sitten näyttää sulle sellaisia mainoksia, jotka niin kuin sopisivat parhaiten niin kuin sun tottumuksiin. Tai niin kuin sulle, että sä ostaisit niitä, klikkaisit ja ostaisit, ja sitten mainostajat olisivat tosi tyytyväisiä. Ja siis itsehän on tässä vähän silleen kaksijakoisessa asemassa, koska itse olen myös tehnyt Facebook-mainostusta ja markkinointia, niin kyllä mä niin kuin ymmärrän myös, että ne ja pystyn näkemään, että millaisia asioita mä esimerkiksi voin laittaa siellä mainostamisessa hakujutuiksi. Ja mihin tämä perustuu on se, että me tiedetään, että ihmiseläin on rakennettu kiinnittää tietynlaisiin asioihin huomiota, ja sitten tavallaan kun se antaa huomiota tietynlaisiin asioihin, me saadaan sitten tietynlainen semmoinen mielihyvä palkinto, josta seuraa sitten se, että me tehtäisiin sitä asiaa enemmän. Ja kun tämä on alun perin suunniteltu siihen, että me hankittaisiin sitä ruokaa aina jostain, tietysti pysyttäisiin turvassa myös, mutta että me niin kuin hankittaisiin sosiaalisia kontakteja, jotta me pystytään paremmin yhteydessä, mutta myös se, että me alettaisiin sitten lisätyä ja saada jälkeläisiä. Niin tavallaan niin kuin, ja sitten toisaalta meillä on myös vahva sellainen vietti, että me niin kuin kiinnitään huomiota asioihin, jotka on niin kuin uhkaavia ja vaarallisia, jotta me voidaan niin kuin puolustautua siitä. Ja jos me katsotaan, että miten vaikka Facebook toimii tai Instagramkin, niin, mutta varsinkin Facebook, niin täällä niin kuin, tavallaan se, mitkä niin kuin saa meidät hakea sitä kiinnittää meidän huomion useimmiten, niin ihan eniten meidän huomiota kiinnittää asiat, jotka saa meidät ärsyyntyä, ahdistuu, raivostuu, kiihtymään tavallaan. Sitten toiseksi meillä on niin kuin tietysti, varsinkin miehille, niin tietyt seksuaaliset vietit, mutta kyllä jossain määrin naisillekin vetoo, että semmoinen, joka näyttää vähän jotenkin seksikkäältä ja erottiselta, ja kolmanneksi on sitten niin kuin hauskat jutut. Mutta hauskuudessakin usein, jos mietitään, niin siellä on just jotakin, että jotain kauheat saattaa tapahtua, niin joku satuttaa itsensä tai jotain sellaista tapahtuu, tai nöyryytys tai joku tällainen, ne kiinnittää meidän huomioon. Koska ne ovat asioita, jos me oltaisiin eletään niin kuin ilman somea eletään, niin tavallaan, ja varsinkin jos me ollaan eletty jossain savannilla tai tällaisissa vähän alkukantaisimmissa oloissa, niin silloin se on tärkeää, että me kiinnitään huomiota, mikä on niin kuin vaarallista, me kiinnitään huomiota, mikä on tavallaan niin kuin tai vaarallista tai uhkaavaa, tai voisi jopa itseä haitata, ja sitten toinen kiinnittää huomiota, jotka on sitten niin kuin erottisia ehkä, että me voidaan kiinnittää vastakkaiseen sukupuoleen ja tällaiseen, ja sitten toisaalta kyllä niin kuin kaikki, mikä on uutta ja kiinnostavaa, niin se on aina niin kuin uutuus ja yllättävyys on sellaisia, jotka saa meidät tavallaan heräämään, koska niin kauan kuin meillä on niin kuin tavallaan rutiinia, niin meidän aivoja ei tarvitse niin kuin kiinnittääkään siihen huomiota, mutta sitten jos tulee jotain uutta ja yllättävää, niin sitten tulee se wow-fiilis. Ja kyllähän se, niin kuin some tavallaan antaa meille myös sitä yhteenkuuluvuuden tunnetta, että jos mä katson mun siskon tai veljen päivityksiä, jonkun veljeni päivityksiä, niin kyllä mä tunnen siinäkin sitä yhteenkuuluvuuden tunnetta. Ja, mutta se ongelma on se, että no, jos mä ajatellaan,
Niin, no mikä siinä on, yksi iso ongelma on tietenkin se, että jos sä käytät hirveästi aikaa sosiaalisessa mediassa, niin se tarkoittaa, että se aikahan on jostain muusta pois. Ja useinhan me mennään someen juuri silloin, kun me ei olla kaikkein itsekuri, itsehillintä ja tahdonvoima ei ole parhaimmillaan. Me mennään sinne, kun me ollaan vähän pitkästyneitä, levottomia tai silleen väsyneitä, ettei oikein jaksa keskittyä kunnolla mihinkään, mutta sitä ajattelee, että no, mä katson vähän tuota somea. Ja sitten kun se on suunniteltu niin, että sulle näytetään niitä, siellä tulee siellä feedissä, tulee koko ajan jotain uutta, ja kyllä ne algoritmit siellä kuulkaa laskee, että mitä sulle kannattaa näyttää, mitkä on ne jutut, mitä sä klikkailet, ja mihin sä tavallaan koukutut. Kyllä, ettei sulle näytä kaikki sun Facebook-kavereiden päivityksiä tai niiden seuraamisen ryhmien päivityksiä. Sulle kyllä tarkkaan on laskettu se, että millaisia päivityksiä sulle näytetään. Ja niitä koko ajan optimoidaan ja parannetaan niin, että sä mahdollisimman paljon näkisit niitä. Ja se... ja sitä kautta, että kun sinne tulee riittävän usein jotain kiinnostavaa, riittävän usein jotain, mikä vähän saa sut stimuloi sille, vähän hermostumaan, riittävän usein jotain sellaisia, ehkä mikä saa sut nauramaan. Ja kyllä tiettävästi se oppii myös, Facebook oppii, algoritmit oppii sen, että okei, tälle tyypille tähän aikaan päivästä, jos sä näytät sille vaikka kissavideoita ja hassuja videoita, niin se pysyy pidempään siinä somessa, kuin jos sä näytät sille ärsyttäviä juttuja tai sellaisia, mitkä kiihdyttää sitä. Ja niin, se on, niillä on omat tyypit, jotka optimoi vaan sitä, jotka on psykologit, ja ne testaa, ja ne tekee kaikkea koko ajan, että ne saisi pysyä sut siellä. Ja nyt kun sä meet sinne väsyneenä, sun oma tahdonvoima, itsekuri, itsehillintä on mahdollisimman heikko, niin millä sitten lopetat? Sinne jäät koukkuun. Ja se, mitä sä saat sieltä näitä välittäjähormoneja, joista toi Emilia Vuorisalmi puhuu rakkaushormoneina, eli sä saat sieltä dopamiini, joka on se just se uutuuden viehätys. Että tuleeko jotain, sä odotat, se on se odotuksen tunne. Sä tunnet olevasi vähän elossa, kun sä odotat, että tulisikohan sieltä nyt jotain uutta ja innostavaa. Olisiko joku laittanut jo päivityksen, onko joku tykännyt mun jostain jutusta, onko joku kommentoinut siihen ketjuun, missä meillä on väittely. Tai myös se, että jos sä väittelet, niin kuin jossain väitellessä, niin jos sä erityy dopamiini, myös noradraliini, joka on sitten tämä soturihormoni, joka saa sut silleen niin kuin hereille, että nyt sulla on se tunne, että nyt mä oon hereillä, nyt mä oon elossa. Sitten sieltä tulee, jos sä saat niin kun, näet jotain sellaisia ihania, voi maailmassa kaikki, tai tässä nämä ihmiset niin pelastivat nyt hylkeen, tai en mä tiedä, jotain kissavideoita, niin se saa sussa erittyy taas serotoniinia, joka se tunnet rauhaa ja maailmassa on kauneutta ja maailmassa on ihanaa ja hyvää. Samoin myös, kun ihmiset tykkää esimerkiksi sun Facebook-päivityksistä tai Instagram-päivityksistä, kun saat niitä tykkäyksiä tai saat jotain kehuvia kommentteja uudesta profiilikuvasta, niin se antaa sulle sen tunteen, että mä oon arvostettu, mä oon tykätty, ja taas nousee serotoniini, niin tulee se rauhallisempi olo, ja että en olekaan yksi. Tai nimenomaan, että niin, kyllä musta tykätäänkin, mä oonkin ihan hyvä. Mulla on hyvä itsetunto. Ja usein myös se, että jos sä käyt siellä niin surkeena rutisee, että tämä elämä on niin kauheaa, että kaikki on silleen hyvin, sä vedät, ei mitään hätää, niin se on myös sitä, missä sulle tulee sitä serotoniinia, sitä, että yhteisö arvostaa ja kunnioittaa minua ja ihmiset ajattelevat, että minä olen ihan hyvä. Ja sitten, sä saat näitä ylipäätään, että jos sä tunnet sitä yhteyden tunnetta, me saataan kokea. Esimerkiksi mä koen usein, kun mä katson mun jotain just sisarusten lapsia ja muita, ja sit mä oon, että tai jotain niitä hauskoja kuvia, se antaa mulle sitä oksitosiiniä, mutta myös se, että jos mä tavallaan viestittelen jonkun Facebookin kautta, jonkun ystävän kanssa, niin mä saan siitä oksitosiiniä. Ainoa ongelma siinä on se, että ne määrät, mitä mä saan, on paljon pienempiä kuin mitä mä saisin, varsinkin oksitosiinit ja serotoniinit, on paljon pienempiä kuin mitä mä saisin live-kontaktissa. Eli pointti on se, että jos mä laitan nyt vaikka jonkun päivityksen, että olipa kurja päivä tänne Facebookiin, ja sitten sinne laitetaan, ihmiset laittaa sydämiä ja ehkä itkuhymiöitä ja sitten itkuhymiö kuulostaa hullut, kun ei se hymyile, mutta itku niitä ikoneita ja laittaa, että voi voimia ja minullakin on ollut kurja päivä ja kyllä se siitä nousit ja näin. Ja mä saan siinä niin pieniä annoksia, mutta vertaa sitä, että mä olisin kasvokkain tai edes puhelimessa jonkun mun friendin kanssa, niin kuin parhaan ystävän kanssa, ja sille kertoisin, että vitsi, mulla oli kurja päivä. Ja mä kuulen sen ihmisen äänen, saati jos mä näen sen ja se vähän halaa mua. Niin se erittäisi mun kehossa paljon enemmän sitä oksitosiinia ja serotoniinia. Ja sitten seuraisi se, että kun se on vielä niin kuin vuorovaikutteista, kun ne näkee mun reaktio, se mun ystävä näkee tai kuulee mun reaktion, että hei, nyt tämä auttoi, kun mä tykkäsin siitä. Ja niin kuin, että meidän syntyi niin kuin tässä se niin kuin live-interaktio niin kuin reaaliaikaisesti. Niin se myös molemmissa erityisi sitä serotoniinia ja oksitosiiniä, mikä teki sen, että meillä olisi vahvempi kokemus siitä, että me ollaan yhtä. Eli se vahvistaa sitä meidän yhteyttä paljon enemmän. Mutta nyt kun sä tavallaan käyt siellä somessa, niin sitten sulla on vähän se tunne, että no kyllä mä niin kuin tavallaan sain tähän vähän lievitystä. Että tämä on vähän niin kuin sama, että sä yrittäisit
niin kuin ruokkia itseäsi, sulla on hirveä nälkä, ja sitten se vetää vaan jotain irtokarkkeja. Vielä ehkä kovia pastelleja varmuuden vuoksi, jos et tykkää kovista karkeista. Mutta että sä syöt nyt irtokarkkeja, vaan napsiskelet siellä, niin eihän se niin kuin, se, sä et saa siitä niitä hyviä ravinteita, sä et saa kuitua, sä et saa proteiinia, ja sitten että se menee niin kuin tavallaan sen nälkä pois, mutta kohta sulla on vielä niin kuin hirveämpi nälkä. Ja sitten vielä tulee sokeri high ja sitten se tippuu. Niin sama juttu tuossa saattaa käydä just, että sulle tulee se. Ja sit, mitä sitten, kun sä teet sen päivityksen, joka on taas joku sun päivitys, ja sitten Facebook laskee, että tämä ei ole riittävä kiinnostava päivitys, kaverit ei tule tätä niin kuin jakaa, eikä tykkää, eikä laikkaa. Ne ei edes näytä sitä, Facebook ei edes näytä sitä sun frendeille, koska ne ajattelee, että Facebook haluaa, että jengi niin kuin viihtyisi siellä, ja sun päivitys ei ollut, sori, vaan tarpeeksi viihdyttävä ja kiinnostava. Ihmiset ei näe sitä, sit sä et saakaan mitään tykkäyksiä. Sitten se sulla on vielä ankeampi olo, kun sä oot laittanut sen sinne. Tai sitten just niinku, että se on niinku se yksi kierre, millä me myös jäädään, miksi se on vähän niinku ongelmallista, että jos me yritetään sieltä hakea sitä huomiota. Mutta se dopamiinikoukku on sitten se toinen, että sitten sä niinku haet, sä niinku saat sen pienen dopamiinipaukun, mutta siitä ei tavallaan tule samanlaista tyydytystä kuin kuvitellaan, että kun dopamiini erittyy esimerkiksi, jos sä opiskelet jotain uutta, tai että sulla on joku tavoite ja sitten sä saavutat sen. Niin se, että jos sulla on vaikka tavoitteena, että nyt mä siivoon 15 minuutissa mun makkarin, tai imuroin 20 minuutissa mun koko kämpän, sä asetat itselle sen tavoitteen, niin siinä alkaa jo erittyä dopamiini, ja kun sä imuroit hulluna, että aika 20 minuutissa kuuntelee vaikka hyvää musaa, siinä erittyy tosi paljon sitä dopamiiniä, mutta sitten siihen tulee niinku selkeä stoppi, nyt tää loppuu, nyt mä saan sen valmiiksi. Ja sitten sä saat siitä endorfiinia ja myös serotoniinia ja se fiiliksi, että jes, mä onnistuin, tää oli hyvä juttu. Kun taas sitten tässä saat aina, että sä, no niin, nyt mä saan pienen palan sitä dopamiinia, mutta sitten vähän jää sellainen fiilis, että ei siihen tule tyydytys, koska niitä päivityksiä tulee aina lisää, aina on lisää jotain nähtävää. Ja sen takia sulla ei tule sitä stoppia tavallaan, joka sanoisi, että tässä tämä oli hyvä juttu. Ja se on se syy, minkä takia me jäädään jumiin. Ja itse tosiaan sosiaalisesta mediasta, että mä haen sitä usein, että mä oon ollut vähän sellainen levoton olo, ja mä vähän, vähän tunnoton olo, mikä mulla tulee hirveän helposti, jos mä oon kuormittuna ja muuta. Niin se, että mä oon, mulle somessa on ollut addiktoivinta, varsinkin tai siis nimenomaan Facebookissa addiktoivinta väittelyt. Ja sitten kun mä lähden väittelemään, niin sitä mä haen tietoa kaikesta. Ja kyllä mä rehellisesti sanottuna, mä veikkaan, että mä oon mennyt pahimpina viikkoina ehkä 20 tuntia johonkin someväittelyihin ja tällä somessa olemiseen, jos lasketaan kaikki somet. 20 tuntia aika paljon. Se on jo puoli työviikkoa. Ja sitten normaali viikko on ehkä joku 10 tuntia. Ehkä 14 tuntia, kyllä se on se pari tuntia päivässä. Et aika hirveitä aikoja tulee käyttäneeksi. Ja just se, että et joka välissä, aina kun vähän tylsistyy ja muuta, niin aina se otetaan se kännykkä käteen, aina mennään sinne Facebookiin. No mun ratkaisu oli se, että mä aloin analysoida sitä, että miten mä jään tänne someen koukkuun. Ensinnäkin, millä applikaatioilla, missä somekanavilla mä jään koukkuun ja millä applikaatioilla mä jään koukkuun. Ja mä huomasin, että jos mä käytän Facebookia kännykästä Facebook-appin kautta, niin se on liian helppo scrollata. Se tavallaan, kun se siinä fokuksessa on se tämä feedi, niin sen takia mä tavallaan se on liian helppo scrollata ja sen takia mä tavallaan, siinä ei tavallaan häiriötekijöitä, jotka sais mut ja se tuntuu olevan liian lähellä. Niin sitten mä totesin, että mun on pakko poistaa Facebook-appi. Minkä takia, kun mulla on tämä elämänhaltuuryhmä, oli tehnyt tyhmyksissäni Facebookiin, tavallaan tyhmyksissäni, niin kun sitä pystyi päivittämään vaan Facebookin kautta, niin sitten mä laitoin, että mä en enää päivitä sitä, sinne teen niitä mun päiväajatuksia. Mä teen nyt kuvaan videon erikseen, sitten mä laitan sen YouTubeen, sitten mä laitan sen vielä tonne mun jäsensivuille, ja nyt mä oon vaan sitten käynyt laittaa linkit aina sinne elämänhaltuuryhmään, että YouTubesta voitte käydä katsoa sen videon täällä, ja sitten jos miettii katsoa sieltä mun sivuilta, minne yleensä laitan enemmän infoa, niin tässä on linkki sinne. Mutta jos mä käytän sitä tietokoneelta, niin mulla ei ole tätä ongelmaa, koska tietokoneen se feedi on paljon epäkiinnostavampi, se on siellä keskellä sitä sivua, siellä on pieni, ja sitten siellä on hirveästi asiaa sivuilla. Ja niissä asioissa on myös sellaisia asioita, jotka tavallaan mun siellä ykkös, kun siellä on semmoisia, että sä voit laittaa suosikkipalkki tavallaan, niin siellä mulla on mun kaikkia vanhempainyhdistyksen ryhmiä ja kyläyhdistyksen sivuja ja kaikkea tällaisia, jotka tavallaan on mulle työasia, jonka jälkeen se ei olekaan enää niin houkutteleva. Ja niin mä sitten tein sen, ja Twitterin mä oon ajat sitten, Twitterin mä oon pystynyt poistamaan, että sitä mulla ei ole appinä, se on mulla vaan että mä voin mennä, jälläkin voi mennä sinne ton kautta ton, mikä tää nyt on, selaimen kautta, ja periaatteessa kyllähän mä nytkin pääsen selaimen kautta tähän
Facebookiin, mutta ei se ole sama kokemus ja se vaatii mut enemmän vaivaa. Mistä on sitten seurannut se, että sen jälkeen kun poistin Facebook-appin kännykästä ja Twitter-appi on poistettu kännykästä, niin mä en, mä en enää koukutu. Ja Instagram ei taas mua koukuta, niin mulla on niin Instagrami, se voi olla siellä. Ja niitä mä sitten käytän välillä, kun mulla on just näitä päivityksiä sun muita, niin mä teen niitä sitten tuon tietokoneen kautta. Mutta mä myös tiedostan sen, että jos mulla on se levoton ja ahdistunut olo, tai semmoinen olo, että nyt te pitäisi mennä kännykkään, niin, niin tavallaan mä itselleni ajattelen, että seis. Ja toki se on nyt helpottanut, kun se appia ei ole kännykässä. Ja mun täytyy sanoa, että kyllä se eka useampi päivä siinä alussa oli sitä, että mä menin sen kännykään ja sitten etin niin kuin sille, että mitä mä nyt teen. Ja vieläkin välillä, jos on vähän tylsistynyt, niin mä otan se kännykän ja niin kuin selaan siellä vähän silleen, niin kuin, että mitäs mä nyt voisin tehdä. Merkkaa, mitä mä oon syönyt tai kato, mitä mä oon nukkunut tyyppisesti. Niin sillä hetkellä, kun mä tavallaan tunnistan sen, että nyt mulla on se, niin kuin, nyt mulla on se hei, nythän mä lähden niin kuin liikkeelle, nyt mä meinaan niin kuin hakea sitä jotain, niin sitten se on se kohta, missä mä itse niin kuin yritän pysähtyä ja kääntyä sisäänpäin ja hengittää pari kertaa ja olla vähän silleen, että okei, mikäs mun fiilis on? Mullahan on nyt vähän tämä pitkästynyt, tylsistynyt fiilis. Ja sitten itselleni yritän tehdä silleen, että mä yritän sanoa, että no, ne on ne tietyt vuorokauden ajat myös, että hei, että nyt te, meppäs laittaa ne tiskit nyt paikalle tai pistä nyt se niin kuin musaa soimaan ja ala laittaa paikkoja kondikseen. Tai sitten paha joku hyvä podcasti pyörii ja sitten pistät jotain käytät sen koiran nyt lenkillä vaikka monennen kerran tänään päivällä. Et mä yritän niin kuin tavallaan myös, kun mä tunnistan, että mulla on se fiilis, että mä tarttisin nyt jotain stimulaatiota. Tai sitten joskus on soittanut ystäville myös, että mä tarvitsen nyt jotain niin kuin, joko stimulaatiota, jolloin mä silloin laitan joku tavoitteen, että no niin nyt, mä äkkiä siivoon tämän, ja musiikki auttaa myös antaa sitä dopamiinia ja noradrenaliinia. Niin sitten laitan sitä kautta sitä stimulaatiota, tai sitten jos tarve on se, että mä tarvitsen niin kuin selvästi jotain, vähän niin kuin haen sitä lohtua tai yhteyttä, niin sitten mä yritän soittaa mun kavereille. Tai sitten kävelen mutsille, niin kuin moikkaan mutsia, tai sitten tietysti omatkin lapsia voi huomioida ja puolisoa voi huomioida. Että mä niin kuin yritän niitä oikean elämän suhteita siinä kohtaa vahvistaa. Ja niin kuin hyödynnän sen fiiliksen siihen, että nyt se vahvistaa mun oikea elämän suhteet, tai sitten koti tulee parempaan järjestykseen tai kunto kasvaa, kun mä tavallaan käytänkin sen tunteen, sen hetken, missä tulee just se fiilis, että nyt mä tarvitsen jotain, niin hainkin sellaisia asioita, jotka oikeasti vahvistaa mua, eikä niin kuin vaan ole sitä irtokarkin napsimista siellä, mitä on. Ja tavallaan sen tiedostaminen juuri, että mä tietenkin tiennyt, että ne että miten sitä koukuttaa mua, ja kun mä tajuan sen, että mitä mä niin kuin haen sillä, että mä menen sinne someen, ja mä tunnistan itsessäni sen tarpeen, että nyt mä tarvitsen näitä välittäjäaineita, näitä rakkaushormoneja niin sanotusti, ja sit mä haen niitä tästä oikeasta elämästä. Ja sit on myös tehnyt sen riittävän vaikeaksi sinne, että se mä en niin kuin lipsahda sinne liian helposti sinne someen, vaan että mulle tulee väkisinkin se pieni paussi, jos mä joudun miettimään, että hetkinen, haluanko mä nyt mennä sinne someen, niin se on kyllä auttanut ihan sika paljon. Ja tälleen mä oon saanut tämän asian hallintaa ja kuriin. Jotkuhan joutuu tai haluaakin tehdä sitten semmoisia kokonaisia somepaastoja, missä ne niin kuin poistaa kaikki applikaatiot ja vaikka blokkaa ne tietokoneisiinkin joilla ohjelmia, joilla sä voit blokata, että sä et pääse niille tietyille sivuille. Tai että ainakin pitää laittaa joku koodi, että meinkö sinne. Niin se saattaa joillekin ihmisille sitten toimia. Ja esimerkiksi iPhoneissahan on nykyään se screen time, niin sä voit sinne pistää sen, että sulla on niin tosi lyhyet ajat, tai et pääse ollenkaan, niin ennen kuin sä niin kuin erikseen sanot, että anna itselleni 15 minuuttia tätä someaikaa, niin silläkin lailla voi sitä sitten yrittää kontrolloida. Mutta että tunnistaa se, että mitä tarkoitusta varten sä oot sinne menossa, ja miettiä, että olisiko olemassa joku parempi tapa saada näitä tätä niin kuin fiilistä tai tätä asiaa, mitä mä nyt oon tavallaan hakemassa. Niin se on ollut mulle se tosi toimiva ja hyvä tapa. Ja sitten täytyy sanoa, että sen jälkeen, kun on ollut se niin kuin ekat päivät, kun oli tavallaan ollut pois sieltä somesta, ja siis tärkeää oli myös se, että samaan aikaan sen tilalle mä otin sellaisen, että mä träkkään niin kuin tavallaan tekemisiäni koko ajan, tai siis träkkään, niin kuin, että mulla on joukko asioita, joita mä yritän tehdä joka päivä. Eli mulla on se lista, jota mä yritän toteuttaa. Niin mä saan, kun mulle se dopamiini olisi tärkeä, niin mä saan siitä listan toteuttamisesta nyt koko ajan sitä dopamiinia. Että mä niin kuin valmiiksi oli jo lähde, josta että mä en niin kaipaakaan sitä niin kuin somen tuomaa dopamiinia, kun mä saan sen tosta noin. Ja sitten yritän niin kuin muita kautta myös näitä sisaruksia ja muita nähdä. Niin se oli kyllä
ja sitten teen niin kuin enemmän tehtävälistoa, niin se on aivan järkyttävä huomata, miten paljon enemmän mä saan asioita aikaa. Ja siis silleen niin kuin hävettävän järkyttävä niin kuin tavallaan huomata, että aika paljon on aikaa mennyt sinne someväittelyihin, josta mulle ei jäänyt yhtään mitään käteen. Ja nyt mä oon käyttänyt enemmän aikaa esimerkiksi Kutrinetin jäsensivujen parantamiseen ja sitten asioiden esimerkiksi automatisoitiin ja uusien juttujen opetteluun, jotka on asioita, joista mulle jää jotain käteen, jotka hyödyttää myös muita ihmisiä. Myös kotia on nyt pitänyt paremmassa kondiksessa, mikä hyödyttää monilla tavoin meidän niin kuin kokonaisuutta täällä. Niin kyllä mua vähän hävettää. Järkyttää ja hävettää tajuta, että miten paljon niin kuin, ihan turhaa käyttänyt aikaa niin kuin, turhiin juttuihin. Niin, ja sitten vielä yksi pointti, tätä mä oon käyttänyt kyllä pitkään jo, että mullahan on sitten se, että mulla on, niin kuin, kun on niitä esimerkiksi veli asuu toisella puolella niin kuin maailmaa, ei Suomea, vaan, niin mulla on olemassa se, kun Facebookissa voit ottaa ne läheisimmät ystävät, niin mulla on niin kuin, läheisimmät tietyt ihmiset vaan, joilta mulle tulee, kun siinä somessa on, Facebookissa tulee semmoinen, niin kuin, että niin kuin uudet päivitykset, niin mulla on tosi tarkkaa, että keneltä sinne tulee vaan niin kuin merkitä, että näitä tulee. Ja se on niin kuin, ne on ne mun niin kuin perheenjäsenet, lähimmät ystävät ja sitten niin kuin muutamia sukulaisia vielä mahtuu sinne. Niin sinne tulee vaan mulle, että mä en saa myöskään sinne, niin kuin, mikä se on pieni kellonkuvaksi vai mikä se on, niin sinne tulee vaan ne tietyiltä ihmisiltä mulle ne päivitykset. Ja Twitterissä mä käytän taas listoja, että Twitterissä mulla on niin kuin, vaikka Aalto-yliopistolle on olemassa lista, missä on sitten niin kuin tietyt ihmiset, että siellä mä käytän niin kuin käyn usein katsoa niin kuin listojen kautta, että mitä nämä niin kuin tietyt ihmiset päivittää, ettei mulle tule niin kuin siellä Twitterissäkään niin kuin semmoinen hirveä vyöry kaikenlaisia tyyppejä, vaan että aina niin kuin vähän tarpeen mukaan pystyy katsoa nopeammin, että ketä siellä on. Että nämä on myös niitä mun sellaisia vinkkejä. Ja myös, että mieti esimerkiksi Instagramissa, että ketä sä siellä oikeasti haluat seurata, ketkä inspiroi sua, kenet tulee hyvä fiilis. Ja Facebookissa sä voit myös laittaa, että mieti myös, että just jos sulla on taipumusta kanssa someväittelyihin, niin laita, että en halua nähdä näin tällaisia viestejä. Mun mielestä siellä on semmoinen, että sä voit näytä vähemmän tämän tyyppisiä juttuja, ja sitä kautta sä voit ehkä myös helpottaa sitä, että ei sitten vahingossakaan jää sinne. Mut joo, somessa on positiivisia asioita, nytkin sä katsot tätä somessa, mutta kannattaa tiedostaa se, että mitkä on ne, miten sua yritetään sinne koukuttaa, ja sitten yrittää miettiä, että mitä sä lähdet niinku tavallaan hakemaan sieltä, ja olisiko olemassa oikeassa elämässä parempia lähteitä näille asioille. Mutta joo, nyt mä lähden hakemaan yhtä toimittajan junalta, niin tehdään pikapika haastattelu, niin kiitän, että katsoitte, ja toivotan oikein hyvää päivää, aamua, iltaa, yötä. Milloin ikinä te katsoitkaan, kutri.net, sieltä voi laittaa toiveet, sieltä löytyy linkit kaikkialle. Ja lupaan, että mun sivut ei addiktoi samalla lailla. En ole ainakaan osannut tehdä niin. Moikka!